Eli tervetuloa tänne kuuntelemaan keskustelua hoidosta ja siitä, miten huumekuolemia voitaisiin vähentää. Mä oon Mirka Vainikka Irtihuumeista ry:n toiminnanjohtaja. Mä juonnan tätä keskustelua ja mulla on upeat panelistit täällä. Eli mä ehkä aloittaisin sieltä entisestä ministeristä Krista Kiurusta. Esittäydytkö itse hiukan ja miten sä ajattelet, että miksi hoito on ratkaisu huumekuolemiin? Joo, ensinnäkin hyvää iltaa kaikille ja mä oon tosi iloinen, että te olette tullut. Täällä on tosi paljon erilaista keskusteltavaa, mutta nyt puhutaan aidosta isosta jutusta, joka tapahtuu joka päivä ja on iloinen, että ihmiset välittää. Mä oon saanut välittää sosiaali- ja terveyspalveluista nyt ammatiltaan 4 vuotta ja toista, tai siis 5 vuotta tässä oltiin tässä pestissä, kun hallitusohjelmaneuvottelut veny. Käytännössä uudistimme päihdelainsäädännön ja on tosi tärkeää myöskin taistella strategisesti ja suunnitelmallisesti päihdekuolemia vastaan. Ja täällä tapahtuu tosi hirveitä asioita suhteessa muihin eurooppalaisiin maihin, että meidän ei auta hymistellä. On ilo olla täällä tänään. Ja porilainen muuten, että tervetuloa myös Poriin, jos olette tullut kauempaa. Tervetuloa Krista ja sun vieressä on sitten Kyllösen Jari. Kerrotko Jari vähän itsestäsi? Joo, eli Jari Kyllönen ja työskentelen Helsingin poliisilaitoksen ammattimaisen rikollisuuden huumerikostutkinnassa. Huumausaineen rikoksi on tutkinut nyt 25 vuotta päätoimisesti. Ja sen lisäksi niin toimin Irti huumeista ry:n niin varapuheenjohtajana. Ja vuoden poliisiksi sut on valittu. Joo, viime vuonna. Upeeta. Tervetuloa Jari. Ja Jarin vieressä on meidän Irti huumeista huudikoutsi Laura. Laura, kerropa sun tarinoista. Miten sä oot päätynyt tähän lavalle? Eli mä oon Laura Mandelmäki. Mä oon siis huudikoutseista toiminut vuoden ajan jalkautuvaa vertais- ja päihdetyötä tehdään. Tähän mä oon päätynyt tosiaan nyt jo 2 vuoden ajan ollut toipuva addikti, eli nyt vuoden ollut täysin päihteettömänä ja nyt istun tässä kertomassa omaa tarinaa osittain. Hienoa. Tervetuloa ja tosi upeeta, että sä oot niin rohkea, että sä tulit tänne meidän kanssa. Kiitos. Sitten on Leinosen Sari, pitkän linjan päihdelääkäri. Kerropa vielä vähän itsestä ja miten siellä siun alueella. Iltaa vaan minunkin puolesta. Sari Leinonen, päihdelääkärinä vajaa 20 vuotta. Tällä hetkellä työskentelen tuolla Etelä-Savon alueella päihdetyössä. Vuosien varrella on näkynyt kyllä ihan selkeästi, miten keskustelu tästä huumeongelmasta on muuttunut ja ylipäätään, että asiasta keskustellaan. Tutkimuksia on tehty, hoidot ovat kehittyneet, vielä on paljon tekemistä ja vielä on myös paljon asenneongelmia ja tiedon levittämisen tarvetta. Ja ehkä tämä meidän paneeli on nyt yksi sellainen paikka, mistä näitä asioita saadaan himpun verran taas eteenpäin vietyä. Mä haluaisin ihan ensin kysyä, että millaista on hoitoon pääsy tänä päivänä ja millainen tämä huumetilanne ihan oikeasti on? Et kuolemia on paljon, mutta minkä takia niitä on niin paljon? Osaisiko vaikka poliisista Jari aloittaa? No sanotaan sille, että huumausaine ja huumausaineen käyttö on arkipäiväistynyt hirveästi tässä yhteiskunnassa. Huumausaineita on enemmän saatavilla. Niitä on helpompi saada. Enää ei tarvitse tuntea ketään, tietää mitä puhelinnumeroa, tietää mitä osoitetta. Riittää, että sulla on älylaite käytössä, niin sä saat itsellesi hankittua huumausaineita. Käyttäjät on entistä nuorempia, kokeilijat on entistä nuorempia. Ja sitten oikeastaan sellainen, mikä Suomessa on tällainen silmäänpistävää, niin täällä on hyvin paljon sellaista sekakäyttöä. Eli täällä ei käytetä ainoastaan yhtä ainoata päihdettä, vaan täällä käytetään ihan alkoholista opiaatteihin. Eli muualla Euroopassa se käyttö on
pääsääntöisesti keskittynyt yhteen ainoa huumausaineeseen, mikä on se pääpäihde, mitä käytetään, mutta Suomessa käytetään kaikkia päihteitä sekaisin. Ja kyllä se tilanne on tällä hetkellä poliisisilmin erittäin karu. Ja poliisi on tehostanut niin sanottua hoitoon ohjausta, eli 3 vuoden aikana Helsingin poliisilaitoksella on kirjattu rikostietojärjestelmään noin 6000 käyttäjien hoitoon ohjausta, mutta se on vähän sellainen kuoleva kivi tällä hetkellä vielä, koska me velvoitetaan käyttäjä itse hakeutumaan hoitoon. Me kerrotaan hoitopaikoista, mahdollisuudesta saada hoitoon, mutta me velvoitetaan se käyttäjä itse hakeutumaan hoitoon. Eli poliisilla ei ole esimerkiksi sellaiselle motivoituneelle henkilölle, joka katsoo olevansa hoidon tarpeessa, vierotusoireet on kovat, niin me ei voida kuljettaa häntä sinne hoitopaikkaan, koska ei ole tällä hetkellä osoitettu sellaista hoitopaikkaa. No sitten ajatellaan, että mitä käy sitten, kun tällainen henkilö pääsee poliisivankilasta ulos, karmeat vierotusoireet, ainoa asia, mitä se ajattelee, on se, että se saa itseensä terveeksi, niin sehän kävelee ulos, etsii ensimmäisen henkilön, joka myy sille huumausaineita, että se saa sen pahan olon pois. Et nyt kun meillä olisi mahdollisuus kuljettaa tällainen henkilö hoitopaikkaan, saamaan sitten hoitoa ja lääkärin apua ja mahdollisesti lääkitystä niihin vierotusoireisiin, niin mä uskoisin, että sillä tavalla saavutettaisiin ehkä parempia tuloksia tämän hoidon kannalta. Mitä sä, Laura, ajattelet entisenä huumeita käyttävänä ihmisenä, niin mitä silloin, kun sä käytit, niin millainen tilanne oli ja miten pääsikö hoidon piiriin? No siis aika huonosti. Siinähän silloin liittyy semmoinen häpeä, pelko tulla tuomituksi, ettei sitä niin kuin apua oikein uskalla hakea. Tosin mun kohdalla, kun mä sitä ekan kerran lähdin hakemaan, niin muhun niin kuin suhtauduttiin kauhean, että just vähän mitä yleensä, tai moni kokee, että lääkäri tulee sieltä, kertoo, että hän on lääkäri, hän tietää, mikä on sulle oikea hoito. Ja mä en siihen hoitoon siinä kohtaa halunnut, enkä suostunut, ja yritin myös keskustella siitä, että voisiko olla tämmöinen, mitä mä itse ehdotin, toista hoitomuotoa, ja se ei sopinut, ja siinä kohtaa sitten, tämä oli 2016, niin mä jätin sen siinä kohtaa sitten siihen, ihan sen takia. Ja nyt toistamiseen sitten, kun lähdin hakemaan apua, sitähän tosissaan kyllä saa, mutta todella kauan siinä menee, että katkolle pääsee 3 viikossa, kun lähete on laitettu, ja se on ihan törkeän kauan aikaa. Puhutaan ihmiselle, joka on asunnoton täysin niin kuin yhteiskunnan ulkopuolella, ei ole mitään turvapaikkaa, ei mitään, ei tiedä, onko se elossa enää 3 viikon päästä siitä, kun lähete on mennyt läpi tai menossa, että ei noin voi. Jos ihmisellä todetaan vaikka mikä tahansa sydänvaiva tai muu, sitä aletaan hoitaa heti. Päihdeongelmaista ei. Se on valitettavasti totta aika monessa paikassa. Mitä tämä, Sari, sulle, miten tämä näyttäytyy sulle, nämä huumekuolemat ja yleensä hoitotilanne Suomessa? Alueellisesti on hyvin suuria eroja. Ja kuuntelin tässä, kun sanoit, että 3 viikkoa hoitoon. Meillä on alueita, joissa on hoitolupaus. Vierotukseen pääset viikossa ja hoito voi tarvittaessa alkaa vaikka heti tai sitten arviojakson jälkeen, riippuen täysin sen henkilön tilanteesta. Et on todella ikävää, että meillä on tiettyjä jonoja tietyissä paikoissa. Ymmärrettävää toisaalta resursointi. Meillä ei ole riittävästi panostettu päihdehoitoon. Meillä on otettu huomioon mielenterveysongelmat joissain päihdehoidon yksiköissä, toisissa ei. On alueita, joissa on selkeästi päihde- ja mielenterveystyö yhdistetty. Meillä on alueita, joissa ne tietoisesti erotellaan. Eli tilanne on täysin erilainen eri alueilla, ja se näkyy kyllä valitettavasti niin hoitoon pääsyssä kuin hoitotuloksissa ja myös huumekuolemissa. Miltä susta tämä, Krista, kuulostaa päättäjän näkökulmasta? No se kyllä kuulostaa just niin surulliselta kuin se on. Ja tämä oli se tilanne, joka meillä on ollut viime hallituskaudella. Ja silloin heti 4 vuotta sitten hallitusohjelmaneuvotteluissa niin haluttiin, että näihin kuntoutuksiin
liittyviin ongelmiin puututaan. Tässä on siis kysymys isossa kuvassa siitä, että miten ihmiset laitetaan kuntoon. Ja nämä kuntoutukseen liittyvät kysymykset on soten sisältöuudistuksen aivan keskeisiä juttuja. Että meillä siinä, missä me keskustellaan paljon perusterveydenhuollon hoitoon pääsystä, että pääset sä eka kertaa lekurille ja tuut sä hoidetuksi, niin aivan yhtä tärkeä juttu on se, että tässä maassa toimisi paremmin me kuntoutuspalvelut. Ja sen takia tämä päihdepuoli otettiin näin vakavasti hallitusohjelmassa, mutta se ei tarkoita vielä sitä, että tämä olisi alueella otettu totuutena. Et meillä oli 4 vuotta valtioneuvostotasoinen hanke, satsattiin siis 150 miljoonaakin vuodessa siihen, että tehtäisiin oikeita asioita ja kerättäisiin parhaat käytänteet, jotka voitaisiin sitten levittää. Ja näistä tämä kuntoutus otettiin tähän sitten toisen vuoden painopisteeksi siitä eteenpäin. Ja meidän haaste on se, että noin nopeasti kun katsoo, niin joku voisi sanoa, että ei ole huomautettavaa ja turhaa napistaan. Koska kun katsotte palveluvalikoimaa, sehän näyttää noin nopeasti katsottuna aika kivalta. Kaikkea on tarjolla ja näyttää siltä, että sinne ikään kuin voisi päästä. Uusi lakikin on varsin tiukka tässä suhteessa, mutta homma ei silti toimi. Ja tässä tullaan siihen, että me tehdään tällä hetkellä niin kuin määriä asioitakin. Ja sitten kun me tehdään oikeita asioita, niin me tehdään niitä liian hitaasti. Tämä järjestelmä, sote-järjestelmähän ei ole mikään terveydenhoitojärjestelmä. Tämä on sairaudenhoitojärjestelmä ja me ollaan laitettu paljon eforttia siihen, että meillä on aina joku jono, jossa odotellaan. Ja tämä jonottaminen tälle yhteiskunnalle maksaa paljon enemmän kuin näiden ongelmien heti kuntoon laittaminen. Ja tämä koskee ihan kaikkea hoitoa. Mutta täällä päihteiden puolella se surullisin asia on se, että tämä päihteiden käyttäjien isoin haaste on se, että he ovat yhteiskunnan hyviä vihollisia. Sillä tarkoitan sitä, että se ei tunnu niin paljon, kun päihteiden käyttäjien asioissa ei tapahdu edistystä. Ei tule suuria kansanjoukkoja Senaatin torille huutamaan. Koska näillä ihmisillä, jotka ovat usein pudonneet yhteiskunnan ulkopuolelle, on jo kaikki perhesuhteet ja läheiset ihmiset menetetty sen kovan elämän tuloksena. Ja ei ole sellaista porukkaa, joka tulisi isosti edunvalvomaan, että vaikka Mirkan joukot tekisi mitä, niin aika pientä piipitystä se kuitenkin vielä olisi siellä. Miettikää jotain työelämän kysymyksiä tai jotain muuta, niin lähtee siis valtavat kansanjoukot vyörymään. Tai puhumattakaan kansansairauksista, niin kyllä tilaa ja toimijoita on. Ja sen takia meillä on tosi tärkeää, että me ei unohdeta sitä porukkaa, joka tässä pystyy huutamaan omalla äänellään vähiten. Ja musta on nyt tärkeää, että se lainsäädäntö saatiin nyt ensin fiksattua. Mm. Seuraavaksi on se palveluiden sisällöllinen kehittäminen. Ja siellä musta isoin ongelma on se, että vaikka kaikkea on tarjolla, niin sä et oikeasti niitä palveluita välttämättä saa. Tietystä syystä, josta puhuit äsken hyvin. Ja sitten toinen on se hoitoon pääsy. Ja kolmas on tämä itsemääräämisoikeus siinä, että mikä mulle sopii, mikä ei. Eli onko mulla mitään sanavaltaa siitä? Ja sitten sen jälkeen, kun sä oot ollut toipumassa, niin miten sä pääset jaloilleen? Niin tämä on sitten vielä se 4. murhekryyni tässä. Ja ehkä me näitä jatkossa sitten käydään tässä läpi tarkemmin. Mutta lyhyesti sanottuna tässä se ikävyys on. Se, mitä mietin vielä, kun sä oot ollut pitkään päättäjänä, niin mä tiedän, että se on roostattu täällä jo aikaisemminkin, mutta samassa teltassa muutoin. Okei, mutta haluaisin vielä kysyä, että mitä ihan konkreettisesti alueella pitää tapahtua? Sä oot ollut päättäjällä sekä alueella että valtion tasolla. Niin mitä nyt pitää tapahtua? Ihan semmoista yksinkertaista, tyhmempikin tajua. Tässä yhteiskunnassa ainoa, joka todella puhuu, on raha. Ja meidän pitäisi osoittaa, että nyt maksaa tämä nykyinen järjestelmä eniten. Ja tästä pitää päästä eroon. Hyvä hoito, nopea hoitoon pääsy, mahdollisuus valita sellainen hoitomuoto, josta onnistumisen tulokset ovat parhaat. Ja sitten näiden parhaiden käytänteiden levittäminen koko maahan. Ja sellaisen logiikan ottaminen, että tehdään sitä, mistä on olemassa tuloksellisuutta. Ja se on niinku tärkeää. Nyt meillä on sellainen regiimi, että täällä saa kaikki puuhata mitä haluaa. Se on vähän raskas malli, kun rahaa on vähän.
niin meidän pitäisi myöskin huolehtia ihmisistä, että he saavat hoitonsa. Ja sitten minun on pakko sanoa, että ne ihmiset, jotka tekevät päihdetyötä, siellähän on siis niin mahtavaa väkeä töissä. Siis ihan oikeasti tässä maassa on upeita asiantuntijoita tällä alalla, mutta ne ei saa edes siinä omassa sote-kokonaisuudessa ääntä kuuluvia, koska joku muu menee aina edelleen. Ja sen takia on tärkeää, että me nostetaan myös nämä ongelmat esiin. Mutta samaan aikaan te näette, että poliitikkoja kiinnostaa enemmän se, että tehdään valtava tiukat kannat siitä, että kuka kannattaa kannabista, kuka ei. Siis tämä on niinku se yhteiskunnallinen keskustelutaso. Ja siksi mä niinku toivon, että meillä olisi rahaa myöskin sotea kehittää. Nyt meillä sote ei ole investointi, vaan se on kuluerä, jossa yritetään saada mahdollisimman halvalla tehtyä. Ja sen takia ihmiset ei pääse ikävä kyllä tässä nykyjärjestelmässä hoitoon niin kauan, kun me nähdään, että tämä vaan kasvattaa sosiaalista kestävyysvajetta. Ja jos me halutaan tehdä taloudellisesti järkeviä toimia, niin me päästetään ihmiset hoitoon, me hoidetaan heidät, ja me hoidetaan heidät mahdollisimman nopeasti. Koska sitten se on vielä se ulottuvuus, että monella ei ole vain tätä ongelmaa, vaan matkan kuluessa on tullut sitten jo paljon muutakin remppaa. Niin fyysistä kuin psyykkistäkin. Ja sen takia nopea puuttuminen on se kaikkein keskeisin juttu. Ja sitten puhutaan lastensuojelusta, puhutaan niin kuin paljon kerrannaisvaikutuksista, ja sen takia pitäisi toimia nopeammin. Tiukkaa puhetta Kristalta. Miten sä, Sari, päihdelääkärinä ajattelet, että kun me ollaan puhuttu paljon siitä, että huumeriippuvuus on sairaus, niin mitä tämä tarkoittaa, että opioidiriippuvuus on sairaus? Opioidit vaikuttaa aivojen mielihyväkeskukseen, vapauttaa mielihyvähormonia ja kun käyttäjä käyttää opioideja, aivot tottuu siihen nopeasti, vähän aineesta riippuen, toisesta nopeammin, toisesta vähän hitaammin. Käyttökerrat tihenee, käyttömäärät kasvaa. Vähitellen käyttö voi muuttua pakonomaiseksi siitä huolimatta, että käytöstä on koitunut jo haittoja. Ollaan ehkä siinä tilanteessa kohta, että se aine ei aiheuta enää mitään mielihyvää, vaan se mielipaha, eli tässä tapauksessa vierotusoireet, poistuvat. Ja käyttäjä pelkää niitä vierotusoireita ja käyttää käyttämästä päästyä. Ja vaikka käyttö jossain vaiheessa loppuskin henkilö vierottuisi käytöstä, niin voi olla, että kun seuraavan kerran tulee joku elämäntilanne, kriisi, hankala stressi tai vastaava, niin hän ratkeaa uudelleen käyttämään. Ja se johtuu siitä, että opioidit aiheuttavat mahdollisesti ihan pysyviäkin neurofysiologisia muutoksia aivoissa, ja se johtaa sitten siihen, että tietyissä tilanteissa käyttö alkaa uudelleen. Nämä opioidithan on kovia kipulääkkeitä, jotka helpottaa fyysistä kipua, mutta ne helpottaa myös henkistä kipua. Ja on katsottu, että tämmöinen opioidiriippuvuus voisi syntyä herkemmin niille henkilöille, joilla on mielenterveyden häiriö, masennusta, ahdistuneisuutta, persoonallisuushäiriö taustalla. Eli tässäkin on hyvä peruste sille, että päihdeongelmaa ja mielenterveysongelmaa tulee hoitaa yhtä aikaa. Eli kysymyksessä on pitkäaikainen aivosairaus, jolla on taipumus uusiutua. Erittäin selkeästi sanotettu. Mitä sä, Laura, ajattelet sun kohdalla, kun sairaus puhkesi, niin miten se hoito ja miltä tuntuu, että sulla on tämmöinen aivosairaus kuin päihderiippuvuus? Niin. Tai opioidiriippuvuus. Onhan se, tuntuuhan se ihan kauhealta sitä, niin kuin noin ajatella. Mutta toisaalta mä sitten ajattelin, että se on sairaus siinä, missä muutkin. Se satuu nyt olemaan minä, joka siihen sairastui. Se olisi voinut olla joku muukin. Ja tottahan siinä mullakin taustalla sitten tietysti on niitä muitakin mielen kanssa painimisia, mitkä itse edesauttoi sitten niihin päihteisiin turvautuu. Millaista hoitoa sä oot saanut? Nyt en ihan oikein onnistunutta korvaushoitoa ja olen siitä hyvin iloinen ja onnellinen, että näin mun kohdalla on tapahtunut, vaikkakin se eka kokemus ei ollut niin hyvä, että nyt mä oikeasti kuunneltiin ja me toimii kommunikaatio lääkärin ja mun oma hoitajan välillä, koko hoitotiimi toimii yhteen, että on niin kuin myös psykkan puolella
niin kuin on sinne kontakti, että saa semmoista kokonaisvaltaista hoitoa, mitä mä en uskonut silloin, kun mä käytin, että mä ikinä tulisin saamaan. En tiedä, mistä semmoinen sitten mun päähän oli tullut. Varmasti kuullut ihmisiltä, joilla hyvin usein kuulee, vaan sitä edelleenkin kuulen, että kuinka sitä hoitoa ei saa tai se ei onnistu. Mä en tiedä sitten, mikä se vastaus siihen on, että kun siellä hoidossa ollaan, että se olisi onnistunut hoito, mutta varmasti tietenkin se, että kuunnellaan myös sitä asiakasta. Erittäin hyvä huomio jotenkin siitäkin, että kun me ajatellaan, että jos me mennään vaikka polvileikkaukseen, niin kyllähän se on ihan selkeä, että vaikka siitä ei tule ihan uuden verosta sen leikkauksen jälkeen, niin hoito on vienyt asiaa eteenpäin ja niin kuin edelleen pystytään kävelemään ja tekemään monia normaaleja asioita. Mutta päihderiippuvuus edes aika pitkään taisi olla sellainen asenne, että se pitää niin kuin lopettaa kaikki ja elää täysin yhteiskunnallisesti silleen kuin kaikki muut. Käydä töissä, suorittaa normaalit arjen askareet muut. Kyllä, eikä siitä saisi puhua. Että se saa olla se, jolla on päihdesairaus. Vähän sama kuin ennen ehkä mielenterveysongelmista. Nyt niistäkin puhutaan paljon avoimemmin. Mutta niin kuin, jos sä oot addikti, niin ei siitä kannata kauheasti tuolla niin kuin mainostella ihmisille. Niin se on ehkä se ajatus siitä stigmasta, että tämä sairaus pysyy ja jotenkin arveluttava tyyppi. Niin ja ehkä just se, että ei parannu koskaan. Niin, ja just se, että ei ole se luottamus henkilöön. Että hän on varmasti se huumeiden käyttäjä, joka varastaa kaikki tai mitä siihen nyt ikinä liittyykään, mitä ihmiset ikinä sitten ajattelee. Jari, millaisia huumeiden käyttäjiä sä oot tavannut tuolla kaduilla ja kujilla ja minkä ikäiset on nuorimpia, jotka on ollut sun kanssa asioimassa? No ihan laidasta laitaan. On nuoria ihmisiä, on vanhempia ihmisiä. On sellaisia ihmisiä, ketä tapaa edelleenkin, jotka on edelleen hengissä, jotka on tavannut vuonna 1994, kun tulin poliisiksi, niin on edelleen asiakkaana. Itse en työskentele ihan nuorten kanssa, että meillä on Helsingin poliisilaitoksella tällainen nuorisorikollisuusryhmä, jotka tutkii alle 18-vuotiaiden tekemiä rikoksia, mihin myös huumausainerikokset kuuluu. Mutta Vihdistä, mistä asun tällä hetkellä, kävin puhumassa yhdessä tilaisuudessa ja siellä kuulin tällaisesta 9-vuotiaasta tytöstä, joka on tällä hetkellä hoidossa Subutexin käytön vuoksi. Eli se on tällä hetkellä nuorin, minkä tiedän, että on sanotaan huumeriippuvainen ja hoidossa. Teidän puheenvuorot herättää mussakin tosi paljon tunteita ja ajatuksia siitä, että miten asiat voi olla näin. Mutta mitä sä Krista sanot, miten me saadaan meidän lapset, nuoret ja aikuiset hoidon piiriin nimenomaan silloin, kun siellä on vakava opiaattiriippuvuus ja riski kuolla? No niin kuin totesin, niin sitä lainsäädäntöä jo korjattiin siinä suhteessa, että se puuttumisen kynnys on nopeampi. Mutta kyllä nämä palvelut pitää saattaa myös sisällöllisesti kuntoon ja parhaat käytänteet koko maahan. Sitten me tarvitaan järjestöjä. Me tarvitaan sen lisäksi, mitä sote-järjestelmä voi tehdä, niin siihen päälle me tarvitaan järjestöjen yhteistyötä hyvinvointialueiden kanssa, koska tämä ei muuten tule onnistumaan. Me tarvitaan järjestöjä sen takia, että siellä välitetään tietoa, tarjotaan vertaistukea ja ollaan nimenomaan tätä asiaa eteenpäin edistämässä. Ja se on tärkeä kumppanuussuhde. Ja ajattelen myös, että ne järjestöt, jotka toimivat nimenomaan kuntoutuvan tukena, ovat tärkeitä, koska yhteiskunnassa ei ikinä tulemaan niin paljon rahaa, että me korvattaisiin se järjestöjen tekemä työ ja tehtäisiin se ikään kuin julkisen sektorin toimesta uudelleen. Mutta ei tarkoita sitä, että järjestöjen pitäisi ruveta tekemään asioita, jotka kuuluvat sote-järjestelmän piiriin. Mutta on tärkeää, että ne hienot kokeilut ja todelliset käytännöt, mitkä meillä nyt on, missä tämä vertaistuki ja kuntoutumisen tuki on järjestetty, niin niistä pitäisi pitää huolta. Ja nyt tässä murrostilanteessa on erittäin tärkeää, että hyvinvointialueet myös rahoittavat näitä järjestöjä, jotka tätä työtä tekee. Ja että he saavat olla mukana tämän päihdehuollon kanssa tekemässä tätä yhteistyötä. Minusta nämä on
niin kuin ihan tämmöiset perussapluunat. Mutta sitten se seuraava kysymys on se, että miten me yhteiskuntaan näihin asioihin suhtaudutaan, miten me näistä puhutaan, miten esimerkiksi vakavasti otetaan nämä jutut. Musta on karmea esimerkki, että jos 9-vuotias turvautuu huumeisiin, niin mitä meiltä tässä yhteiskunnassa jää tulevaisuudessa jäljelle, jos meillä on jo nuori sukupolvi, joka taistelee niin kuin huumeiden vaikutuksia vastaan ja pyrkii siihen, että voi kun mulla ei olisi tällaista sairautta. Tämä on, niin kuin, tämä on masentava kuva siitä. Me ajatellaan, että nuoret ovat sellaisia vitaaleja tyyppejä, jotka panevat tukkaputkella menemään niin kuin Suomen onnellisinta porukkaa, eikö niin, ja elämä edessä. Ja tietysti ne niin kuin menee ja tulee, ja niillä on frendejä, ja niillä on tosi kivaa kaikki. Sehän me ajatellaan, että se on niin kuin sitä parasta meidän elämässä taakse jäänyttä elämää. Ja, mutta jos se alkaa kuulostaa tältä, niin, että 9-vuotiaat vetää huumeita, niin se alkaa kuulostaa niin kuin tosi kauhealta. Eikö se ole kansakunnan hätätila pikemminkin, kun me ajatellaan nyt jo, että joka, siis yli viidennes meidän lapsista jo ennen korona-aikaa omasi jonkun mielenterveyden diagnoosin. Ja joka neljäs ennen koronaa jo voi huonosti. Ja heillä oli näitä samoja oireita. Ja melkein joka 8-10% meidän lapsista ja nuorista on ollut jo ennen korona-aikaa erikoissairaanhoidon asiakkaana. Ja tällainenkin lapsi, joka on 9-vuotias, niin sehän pamahtaa saman tien ikään kuin tämän ketjun kärkeen, siis erikoissairaanhoidon asiakkaaksi. Ja mä sanon teille, että jos meillä on semmoinen yhteiskunta, jossa meidän lapset ja nuoret voivat tällä tasolla, niin ajatelkaa, jos aikuisilla olisi hei polviremppaa näin paljon, että joka viidenneksellä olisi polvet ihan tohjona. Joka neljänneksellä, tiedättekö, te olisi jo niin kuin melkein menossa niin kuin polvet sököksi. Ja joka niin kuin kymmenes kävisi jatkuvassa erikoissairaanhoidossa, kun polvet on niin huonossa kunnossa. Niin kyllä me ruvettaisiin tekemään jo jotain polviekorjausohjelmaa tähän yhteiskuntaan, eikö niin? Mutta kun me puhutaan lapsista ja nuorista, kun heidän ääni ei kuulu itse, ja heidän vanhempansa alkaa olemaan aivan niin kuin epätoivovallassa, että mitä mä voin tehdä, mitä mä pieni ihminen voin tässä maailmassa tehdä. Ja sen takia myös sillä on merkitystä, että otetaanko me vakavasti se, mitä tässä yhteiskunnassa tapahtuu. Ja sen takia mä jo mainitsin, että poliitikot vaan tykkää keskustella siitä, kuka kannattaa kannabista ja kuka ei. Niin tämä on niin kuin tärkeää, että nämä päihderiippuvaisten ongelmat eivät ole sellainen niin kuin kiinnostava keskusteluaihe ollut. Ja sen takia me ollaan tällaisessa tilanteessa, että tästä tippuu moni lapsia, nuoria, aikuinen väliin. Ja sitten jos me ajatellaan, että liikennekuolemia, minkä verran niitä ai on, niin meillä pyritään niihin. 150 liikennekuolemaa vuodessa. Ja tavoitteena nolla. Joo, mutta minkä takia huumekuolemia on annettu vaan kasvaa ja nolla ei ole kyllä näköpiirissäkään. Mutta ehkä jonain päivänä se otetaan vakavasti ohjelman taustatyöhön. Yhteydenotoissa nuorimmat huumeisiin kuolleet on ollut 15-vuotiaita. Ja sinällään aika paljon keskustellaan siitä, että mikä on huumekuolema ja mikä ei, kun se on terminä vähän vaikea. Mutta mä ajattelen, että jos äiti sanoo, että mun lapsi kuoli huumeisiin, niin vaikka sieltä ei löytyisi siinä vaiheessa sitä huumetta, mut itsemurha on tehty tai on käynyt joku tragedia, niin kyllä se todennäköisesti siihen huumeisiin liittyy. Mutta et sinällään en ole nähnyt suoraan niin kuin paperilla mustaa valkoista, että sieltä on huumausaineita löytynyt, mutta me varmaan tullaan näkemään tulevaisuudessa, koska nuorten huumekuolemat on myös kasvanut. Millä mielellä sä, Jari, kuuntelet tätä puhetta poliisina ja Irti huumeista ry:n varapuheenjohtajana? No sanotaan näin, että on hyvä, että asioista keskustellaan. Ja mun täytyy ylpeänä Helsingin poliisilaitoksen edustajana sanoi, että mä oon itse asiassa aika ylpeä Helsingin kaupungista, millä tavalla he on ottanut tänne, että mä oon päässyt keskustelemaan apulaispormestarin kanssa tästä ongelmasta, mikä on. Ja Helsingissä tämä on otettu niin sanotusti tosissaan, tämä ongelma, mikä on hoitoon pääsy ja niin edespäin. Ja asiat on niin pitkälle edennyt, että toivon mukaan niin syksyllä aukeaa 2 yksikköä, mihin poliisi voi suoraan poliisilaitokselta kuljettaa. Kyllä hieno juttu.
kuljettaa tällaisen henkilön, kuka on vaikeassa vierotusoireessa, joka ei tule pärjäämään tuolla kadulla, tai sitten on niin motivoitunut hoitoon, että jopa poliisin silmin, jolla ei ole minkäännäköistä lääketieteellistä koulutusta, niin pystytään sanomaan, että nyt tämä henkilö on ihan oikeasti, niin tämä täytyy saada jonnekin, koska tämä haluaa itse raitistua. Niin olen tosi ylpeä Helsingin kaupungista ja toivoisin, että muut kaupungit seuraisivat perässä. Laura, mä haluaisin sulta kysyä, että miten nopeasti sä pääsit hoitoon ja millaista hoitoa ja vertaistukea oot saanut sitten? Koska eihän hoito voi olla pelkkä pilleri. No ei, että no siis sitten korvaushoitoon kun hakeudun, niin siinä täyttyy aika tasan se 3 kuukautta, mikä onkin se takuuaika. Että se meni jo 3 kuukaudessa, mutta eihän se tosissaan ole yksinään se pelkästään hoitona, että haetaan tai otetaan se lääke. Että siinähän tarvii kaikkea muuta. Just vertaistukea, sen mä oon ymmärtänytkin tässä huulikoutsitoiminnassa, kuinka tärkeää se vertaistuki todellakin on. Olen ymmärtänyt sen antamisen ilon, vertaistuen antamisen ilon ja sen vertaistuen ottamisen ilon. Ja sekin oli semmoinen iso osa-alue, mikä puuttui mun elämästä aiempina raitistumisyrityksinä myöskin. Tässä vaiheessa mä haluaisin sanoa, että yleisöllä on myös mahdollista esittää kysymyksiä. Eli jos siellä on kysymyksiä tai kommentteja, niin voi nostaa kättä pystyyn. Tuolla näkyy ainakin Maria Moisander, mutta sitä ennen kuin Maria avaa sanaisen arkkunsa, niin mä vielä kysyn Sari sulta, että mitkä on niitä vaikuttavia toimenpiteitä huumekuolemien vähentämiseksi? Opioidiriippuvuuden korvaushoito on näyttöön perustuvaa hoitoa. Ja jos ajatellaan huumekuolemia, niin korvaushoidossa olevia potilaita, jotka on huumeisiin kuollut, on noin 8%. Ja alle 25-vuotiaista korvaushoidossa on ollut vain alle 1%. Ja nämä on minusta hyvin merkittäviä osoituksia myös siitä, että se korvaushoito on nimenomaan vaikuttavaa, tehokasta hoitoa myös huumekuolemien estämisen suhteen. Juurikin näin, että ei pelkkä lääke, vaan se lääke on se apukeino, jolla se varsinainen hoito sitten pystyy toteutumaan. Ja kansainvälisesti meillä on hyviä esimerkkejä siitä, miten hoidon piiriin pääsee helpomminkin. Ja esimerkiksi Portugalissa pääsin vierailemaan metadon pussilla, missä hoitaja sitten hoitaa ihmisiä. Ole hyvä, jatka. Joo, jatkasin sen verran vielä tuosta, että meillä tällä hetkellä opioidien ongelmakäyttäjistä on korvaushoidossa alle 20%. Meidän tavoite on 50%. Jos verrataan esimerkiksi Eurooppaan, Ranskassa hoidossa on noin 80% opioidien käyttäjistä. Ja mitä Jari tuossa just sanoi siitä, että tulee näitä uusia hoitopaikkoja, mihin on sitten jouhevampi päästä, niin se on äärimmäisen hyvä ja näitä hyviä keinoja kyllä kannattaisi levittää. Meillä on korvaushoidossa hyvin suuret alueelliset erot, ja jos ajatellaan, niin väestömäärään suhteutettuna eniten korvaushoitopotilaita on juurikin Helsingin ja Uudenmaan alueella sekä Kymenlaaksossa ja Pohjois-Savossa, ja vastaavasti kaikkein vähiten korvaushoidossa on Vaasan ja Länsi-Pohjan ja Keski-Suomen alueella, joten toki kirjaamisessa ja tämmöisissä käytännöissä voi olla tietojärjestelmissäkin eroavaisuuksia, mutta kyllä alueelliset erot on todella suuret. Yhtenäiset hoitokäytännöt olisi äärimmäisen tärkeitä, yhtenäiset hoitoon pääsyn kriteerit, jotta ei tulisi näitä eriarvoisia hoitopääsytilanteita. Saanko Mirko vielä tähän jatkaa nopeasti? Saat jatkaa tähän ja sitten me annetaan Marja Moisa. Joo, mä mietin, että se on niin kuin hyvä sanoa, että kun me koottiin päihdepolitiikkaan liittyvät tahot yhteen ja käytiin myöskin keskustelua siitä, että mitä tässä sisällöllisesti pitää nyt jatkossa tehdä, niin juuri nämä yhtenäiset kriteerit hoitoon ja sellaiset hoitokäytännöt, jotka ovat kaikille niin kuin
näyttöön perustuvia, sellaisia todella toimivia käytänteitä. Ne oli ne kaksi aivan keskeistä asiaa siinä työssä. Ja meillä oli kuitenkin koko Suomen kenttä ikään kuin siinä mukana. Ja tämä on haastava juttu, koska meillä nämä ei tosiasiassa vieläkään sellaisena toteudu, vaikka lain henki on sellainen tällä hetkellä jo. Tärkeä huomio, Krista. Sieltä ja sieltä. Maria Moisander, ole hyvä. Kiitos. Millään en malta olla käyttämättä tilaisuutta hyväkseni. Viime hallituskaudella saimme uuden päihde- ja riippuvuusstrategian. Ja yksi kiitoksista varmastikin kuuluu sinulle, Krista. Miten näet nyt, että uusi hallitusohjelma jatkaa tästä? Jatkuuko työ? Laita tosi napakasti ja kokonaisvaltaisesti. Tosi masentava kysymys, koska ilon kautta, 1,4 miljardia leikataan sotesta, niin ei tässä paljon mielikuvitusta tarvita, kun nähdään, että ei meidän kehitystyö jatku. Ja se on tässä suuri sääli. Mulla on aidosti halu siihen, että kun se lainsäädäntö fiksattiin, niin nyt nämä palvelut menee siihen linjaan, että tehdään vain parhaita käytänteitä. Ja yhtenäiset hoitokriteerit. Ja nyt tämä loppuu, että nämä ihmiset ei pääse hoitoon. Mutta ei tässä ole mitään driveria, koska samaan aikaan pitää säästää niin paljon. Niin sitähän säästetään sieltä, mistä voidaan, eli juustohöylätään. Ja tämä on se kaikkein hulluin periaate, että jos sotesta halutaan säästää, niin pitää tehdä hoidon vaikuttavuutta parantavia toimia, jotka tuovat rahaa sisään. Ja tässä hetkessä me tuhlataan hirveästi rahaa, kun hoito ei ole vaikuttavaa. Ja sen takia musta me tehdään hulluja juttuja, kun vaan nyt juusto höylätään. Ja tämä oikeasti tämä leikkausveitsi pitäisi jatkaa kirurgeille. Mä haluan vielä vähän roustaa sua, koska siellä kirjauksissa on kuitenkin päihdetyön puolelta ihan hyviäkin kirjauksia. Niin tarkoittaako tämä todella sitä, että siellä ei ole rahat repussa tehdä niitä toteutuksia, mitä siellä on sanottu, vai voiko olla joku keino, millä hallitus nyt sitten hoitaa tämän homman? No niin kuin äsken totesin aikaisemmin, että raha ohjaa kaikkea, mitä sotessa tapahtuu. Ja fakta on nyt se, että kun rahat otetaan pois, niin vaikka meillä olisi kuulkaa kuinka hienoja kirjauksia, niin vain raha kertoo sen, että ollaanko me tosissaan. Sinne, mihin ne laitetaan rahaa, sitä tullaan tekemään. Ja mä en löytänyt sieltä semmoista taulukkoa, että ne kirjaukset oikeasti saisivat rahaa tuekseen. Mitä sanoo Kyllösen Jari, miltä toi kuulostaa, että valtion tasolta tulee vähän linja muuttumaan, mutta missä on paikat, mitä pitää tehdä? No sanotaanko näin, että itse en ole lukenut hallitusohjelmaa, eikä se mun ymmärrys siihen riitäkään, että mä oon vaan pelkkä poliisi. Niin kyllähän se sinällään pahalta kuulostaa, että jos sanotaan juustohöylätään niistä paikoista, missä Suomi on tällä hetkellä Euroopan johtava kärkimaa ylivoimaisesti, eli alle 25-vuotiaiden huumekuolemissa, niin onhan se maailman onnellisimmalta kansalta erittäin huono tilasto johtaa. Että kyllä se niinku, no pelkästään sote ei tätä ongelmaa ratkaise, se on yksi iso osa sitä. Että kyllä siihen vaaditaan niin kuin viranomaisten, poliisin, tullin ja kolmannen sektorin yhteistyötä. Että kyllä meidän kaikkien pitäisi niin kuin istua yhteen pöytä ja miettiä, että millä tavalla me saadaan niin kuin tämä asia järjestykseen. Että se ei ole, nyt tuntuu vähän siltä, että jokainen pelaa vähän omalla hiekkalaatikollaan. Mutta sitten kun ne vietäisikin sille yhdelle ja samalle hiekkalaatikolle ja ruvettaisiin tekemään sitä yhteistä hiekkalinnaa, niin siitä poiskin tulla jotain. Mutta nyt se on niin eriytynyttä kaikkien toimiminen, että se ei niinku johda siihen päämäärään, mikä on tavoite. Mitä sä, Laura, ajattelet, millä voidaan vaikuttaa siihen, että tilanne menisi parempaan suuntaan ja huumekuolemat kääntyisi laskuun? No tietysti sillä, että puhuttaisiin enemmän asioita tai päihden ongelmista, ja niin yhdyn aika paljon näihin, mitä nämä muutkin tässä sanoivat, että ei mun kauheasti ole itsellä lisättävää.
Miltä tämä susta, Sari, kuulostaa lääkärin näkökulmasta? Mitä aikaisemmassa vaiheessa tähän asiaan pystytään puuttumaan, niin sitä halvempaa se on. Eli ehkäisevä päihdetyö, sen roolia on korostettava. Sitten meillä on seuraava steppi. Meillä täytyy olla resursseja siihen päihdetyöhön, siihen varhaiseen toteamiseen, siihen helppoon työskentelyyn silloin, kun se on vielä mahdollista. Plus se mielenterveystyö, ne täytyy ottaa huomioon. Meidän täytyy panostaa, painostaa ja panostaa kouluterveydenhuoltoon, opiskelijaterveydenhuoltoon, perusterveydenhuoltoon, eikä sitten vaan sinne erityistason hoitoyksikköihin, joka myös on siinä korjaavassa tilanteessa välttämätöntä. Eli mahdollisimman varhaisessa vaiheessa vaikuttaminen ja riittävä resursointi, tyhjästä on paha nyhjästä. Siellä näkyisi olevan yleisökysymys myös takanapäin, eli ole hyvä, Arramiehen Mika. Joo, terve Krista, nähtiinkin Säätytalolla justiin ja kerroin hallitusohjelmasta, että siellä on nyt erittäin hyviä linjauksia. Ja meidän Suomessa pitäisi medikalisaatioa vastaan taistella. Ei ole väärää näitä hoitomuotoja, mutta päihteistä eroon pääseminen on kaikista tärkeintä ja se on näyttöön perustuvaa muissa maissa, mutta Suomessa on kaksoisrooleja noissa valtionvirastoissa, missä palveluntuottajat, jotka on korvaushoitoon niin kuin liittyväisiä, niin se tuodaan ykkösenä esille ja se ei ole väärä tapa tuottaa hoitoa, mutta se on vain haittoja vähentävää. Meillä on 12 askeleen ammatillisia hoitoja, toipumisorientaatiohoitoja ihan todella paljon Suomessa, mutta niitä ei käytetä. Ja siihen tämä hallitusohjelma nyt panostaa ja jotka ottaa läheiset mukaan. Et se on tosi tärkeää. Mä lähdin sosionomi-opiskelijaksi, niin tulikin THL joltain virkamieltä justiin telkkarissa, että ei ole tehty sitä tutkimusta, niin kuinka paljon liitännäissairauksia aiheuttaa, siis päihderiippuvuus edetessään, kun se kumuloituu. Niin mulla on tämä, mä annan Krista sullekin niin se selvitys ja se löytyy meidän kotisivulta. Se on aivan valtavia ja mä yhdyn niin kuin siihen, että nämä ei ole mennyt. Mä oon 22 vuotta vienyt eteenpäin. Liisa Hyssälä oli ensimmäinen peruspalveluministeri, kenet tapasin näissä asioissa. Niin nämä ei ollut mediaseksikkäitä asioita, mutta ihan niin kuin Jarikin, mä oon ollut Pasilan poliisilaitoksella ja just tämän, että poliisilta voitaisiin ohjata suoraan hoitoon. Nikosen Jari oli kanssa siellä ja muut, niin nämä ei ole mennyt. Näitä ei, niin kuin, me ei saada tätä päihdepalvelujärjestelmää kuntoon ja meidän täytyisi yhdessä nyt panostaa siihen, mutta raittiuteen, päihteettömyyteen tähtäävät, jotka maailmalla ovat tuoneet, että pääsee eroon niistä. Et korvaushoitokin maksaa 9 500–16 000 euroa per vuosi per käyttäjä. Ja kun meilläkin on niin kuin puolet meidän klinikoilla näistä myös huumeriippuvaisista raitistuu ja pääsee jättää kokonaan päihteet pois ja sitten läheisetkin, niin näihin täytyisi panostaa ensisijaisesti. Silloin me saataisiin, ja kaikki toimisi semmoinen ekosysteemirakenteet, missä ammattilaiset jakaisivat tietoa, ei kilpailisi keskenään, vaan jakaisivat, ja se potilas on siellä keskiössä ja ihminen ja asiakas. Kiitos Mika. Kiitos. Meillä alkaa aika täältä päättymään, niin mä haluaisin nyt hyvin napakasti kuulla vielä Sarilta, että millaisia ajatuksia tämä herätti, tämä Mikan puheenvuoro tuolta. Erittäin tärkeitä ajatuksia ja kannatan lämpimästi tätä. Muistamme kuitenkin, että hoitovalinnat on tehtävä yksilöllisesti. Päihteettömät hoitomuodot ovat ihan yhtä arvokkaita kuin myöskin lääkkeelliset hoidot. Kiitos. Meidän aika alkaa tässä päättymään ja haluan lämpimästi kiittää kaikkia paneelin osallistujia ja myös yleisöä, joka on ollut hyvin aktiivinen. Varmasti tästä työ jatkuu niin, että me saadaan nämä huumekuolemat ja niiden määrä kääntymään laskuun ja asetettua tavoitteeksi 0 huumekuolemaa niin alueella kuin sit valtakunnallisesti. Ja todella tärkeitä huomioita, että hoito on nimittäin ratkaisu tässä monessa asiassa, että kuolemia ei tapahtuisi. Kiitos jokaiselle panelistille ja kiitos yleisölle. Kiitos. Kiitos.